Taidekappeli on kappeleista sellainen, että se ei kuulu mihinkään seurakunnan alle, vaan se on oma itsenäinen yksikkönsä. Miljoona taidekappeli on ihan täysin erilainen. Se on valo-olosuhteiltaan ja kaikelta täysin toisenlainen, ja siinä oikeastaan se meren läheisyys on myös semmoinen oma juttunsa, ja tietysti se kappelin arkkitehtuuri. Sitten siunaustilaisuuden päätteeksi voidaan arkku jättää sinne, tai sitten vaihtoehtoisesti auto voi olla siinä ovella ja sitten kannetaan sitten autoon ja sitten lähdetään hiljaksiin lipumaan. Ja Mikaelin kirkon tapaisesti se taidekappelin korkea sijainti tekee sen hienon vaikutelman, kun auto lähtee hiljaksiin lipumaan pois. Sitä voidaan yllättävän pitkällekin seurata sitten. Jos ajatellaan niitä muistotilaisuustiloja sitten, mikä toimii taidekappelin yhteydessä, niin siinä oikeastaan voidaan lähteä kahteen suuntaan, eli voidaan lähteä 2 kertaa, jossa on sitten taas ne Hennalan seurakuntakoti ja sitten Hirvilampi. Mutta sitten voidaan lähteä myös kaupunkiin päin. Sieltä löytyy Martin seurakunnan seurakuntasalia ja mitä kaikkea sitten kaupungista sitten saadaan sovittuakaan. Turun sydämessä surun hetkellä. Hautaustoimisto Perttala.